No niin, jos teette tällainen Marabun Easter egg. Maistaa sitten. Missä on tätä lusikoitakin täällä tosiaan. Joo, näin varmaan sisällä jotain. Joo. Niin maistaa sitten tästä yksi. Maistaa sitten. Maistaa sitten joo. Aivan. Siinä tässä täytettäkin. Tällaista. Joo toi. Joo, hyvästi toi suklaa maistaa sama hyvin ja osaan pehmeä maku, joo. Mä annan tälle 5/5. Erittäin hyvä. Näihin suklaallisiin tunnelmiin täältä tähän. Moro!